tänään mä oon saanut mun vieraaksi, tai mun piti saada Mika Nyyssölä, mut mulle tulikin Essu. Alaston mies. Mika on ehkä somessa ainakin Suomen tunnetuimpia kehonrakentajia. Ja tänään me valmistetaan Mikan kanssa semmoista kevyttä fitnessruokaa. Eli jauhelihapullia chorizo, 45% rasvaa sisältävässä chorizo-makkara ja shiraz-kastikkeessa. Ja pastaa sitten sen lisäksi. Mika! Mikä on sun suhtautuminen ruokaan? Mä kuulin, että sä oot niin kuin, tai siis sä toivoit ensinnäkin punaviini heti kuvauksiin. Hei, skool! Niin. Ja kiitos, että sain tulla tähän ohjelmaan. Kiitos kutsusta. Mun suhtautuminen ruokaan, no, siis, niin. Ruokaa ja juoma, niin se on semmoista niin kuin, hyvän mielen, hyvän olon asioita. Ruoan laittaminen jo itsessäänhän on semmoinen sosiaalinen tapahtuma. Niin Essu päällä, mieluiten ilman housuja. Nyt mulla on verkkarit jalassa, mutta tehän ette tiedä sitä, onko mulla vai ei. Mutta se nähdään kohta, kun Mika paistaa jauhelia. Ruokaan suhtautuminen on semmoinen, ehkä vähän sanotaan näin hedonistinen, niin kuin puhuttiin, että mä oon ehkä Suomen hedonistisin kehonrakentaja. Se on semmoinen suhtautuminen, että ruoan pitää maistua hyvälle ja mieluiten se on tietysti terveellistä. Eli siinä on niinku se aspekti, että se on hyvää ja se on sun keholle, sanotaan näin, että kun useasti dietillä ollaan ja pyritään tietyn makroravinteiden mukaan syödä, että ollaanko vähän rasvasella ruokavaliolla vai ollaanko vähän hiilarisella ruokavaliolla, niin se molemmat periaatteessa nämä asiat, niin niiden ei tarvitse kumota sitä, että ruoka olisi hyvän makusta. Just niin, eikö niin? Joo. Niin sanotaan näin, että dietillä tai offilla kun oot, niin kunhan teet sellaista ruokaa, mikä maistuu hyvälle ja sitten tulee hyvä mieli. Joo, ihanaa kuulostaa. Miten sä itse tykkäät sitä? Just niin. Tykkäät sä kans syödä sellaista hyvää ruokaa? Joo, ja siis mä oon niinku sitä mieltä, että tietysti se paljon riippuu siitä, että kuin hyvin sun kroppa toimii ja miten korkealla sä pystyt pitämään kalorit. Kyllä. Silloin sä pystyt syömään aika vapaasti. Kyllä. Ja eihän se viini välttämättä nyt diettiin kuulu, mutta ei. Mutta se on aika semmoisen hyvään illan viettoon niin, joskus silloin. Niin tai tämmöiseen kohkaussessioon. Essu päällä. Naked chef. Eikö me lähdetty tästä linjasta, että lihakset ja hyvä ruoka. Mä itse asiassa sanoin Mikalle, että mun kokkiohjelmaa ei saa tulla tanktop päälle. Mutta niin Essussa sai tulla. Essussa sai tulla, joten valitsin Essun kuin pitkähiäisen paidan tai teepaidan. Hei, tää on. Mä en vielä käänny. Mutta se housuttomuus nähdään sitten kohta niin, vielä. Niin, pylly paljon. Hei. Näistä sun ruokajutuista, joo, niin Mika, tämä ei ole mainos, mutta ei. Mikalla on siis ilmestynyt kirja. Kyllä, niin sultakin. Multa on ilmestynyt itse asiassa 4 kirjaa. Onko sun 4 kirjaa on, jo tullut? Tässä on vaan 2. Joo, mutta Mika saa tämän, missä meillä on sama kustantaja. Yes. Mä voin sen allekirjoittaa sulle, koska Mikakin allekirjoitti mulle. Joo. Mutta siellä on kans resettejä. On vai? Et siellä ei ole pelkästään, siis tämähän on niinku elämänkertakirja sekä treeniopas, mutta siellä on myös otettu kantaa lisäravinteisiin, siellä on lisäravinteista hyvät jutut, mun mieltymykset ja mun mielipiteet niistä, plus siellä on, niin kun, siellä on myös diettiruokavalioita, siellä on ruokareseptejä, hyviä smoothia ja tämmöisiä, sanotaanko makroravinteiltaan hyviä ruokia. Niin, täällä onkin se on hyvin visuaalinen kirja, joka on, sanotaan näin, että se on minun näköinen kirja. Joo. Eli joo, siihen on varmasti kiva tutustua tuossa. Sä itse asiassa näet, että tässä on vähän kalorista, vähän hiilihydraattista ruokavalioa ja sitten siinä on perinteistä hiilariruokavaliota, semmoista runkoa, minkä pohjalta voisit rakentaa itselleen omia ruokavalioita ja lisätä kaloreita, jos haluaa. Joo. Eli melko kattava opas, niin kuin sanotaan se treeni- ja ravitsemuspuolelta. Joo. Ja kuitenkin, jos ajatellaan, että tuommoisesta pelkästä ruuasta voi kirjoittaa kirjan, niin toi on niinku tavallaan niinku siihen nähden niin yllättävän
monipuolinen, kun kyseessä on kuitenkin siinä treeniopasta ja elämänkertaa, niin joo. Näyttää. Paljon piirustuksia, taidetta, valokuvia, muistumia kisoista ja elämästä muutenkin. Sanotaan näin, että se on, niin kuin mä sanoin, että se on mun näköinen kirja, mutta että se on myös se on semmoinen matka joo. kehorakennukseen ja minun menneisyyteen ja meikäläiseen niin kuin persoonana. Ihana. Onko tämä, miten tämä on saatavilla? Sen saa ihan kirjakaupasta, jos okay. haluaa. Ja voi tilata sen netistä, jos haluaa. Että, niin kuin sinunkin kirjasi. Yeah. Niin, mun pari viimeistä ainakin. Muut on niin. myyty jo loppuun. Onko muut on myyty jo loppuun? Okei. No sehän on hieno homma näin. Että... Meillä on tänään, niin sä sanoit, että meillä on lihaisaa ruokaa tiedossa. Joo, mites toi sun ruokavalio? Me voitais itse asiassa aloittaa nyt tämän valmistaminen niin, samalla. Koska pitäis yrittää pysyä niinku ehkä tunnissa. Mm-hmm. Niin ei tuu onnistuu, mutta ei haittaa. Eikä tuu onnistuu. Toi lihan valmistaminen on niin hirveen haastavaa. Kun, onko? Joo, kun sienet kun paistaa, niin yleensä pääsee muutamalla huikaan, mutta lihan kanssa menee pullo ja sit voi tulla kännikin. Joo. Sulla on, lausutaanko nyt chorizo vai mitä se on? Chorizo makkaraa. Joo. Eli valmistetaan ensin aika perinteiset lihapullat, vähän maustetaan yrteillä niitä ja paistetaan ne pannulla siis, uunissa. Pannulla ja sitten siihen lyödään toi chorizo ja paseerattu tomaatti ja punaviini sekaan ja vähän haudutetaan niitä siinä. Ja siinä tulee sitä punaviiniä vähän. Niin, että mä en tiedä riittääkö se punaviini nyt siihen kastikkeeseen asti. Ding ding. Semmosta tehdään. Lähdäänkö sinä pilkkoa tätä chorizoa vai? Se voi laittaa ihan aika... Haluatko sinä pieniksi kuutioiksi vai? Itse asiassa, joo. Joo, ja sitten voit pilkkoa sipulit myös. Okay. Mutta ota täältä tämä toinen tämmöinen... Sulla on tämmöinen keraaminen... Kallis. Keraaminen veitsi. Bambu-alusta. Okei, okay, tämä on bambu-alusta. Okei. Okay. Onko siinä niinku merkitystä? On. Okei. Okay. Tuossa on toi toinen puoli. Joo. Millainen sun oma ruokavalio on nyt tällä hetkellä? Tai kerro vähän sun suunnitelmista niin kuin tulevaisuuden suhteen ja sitten tämänhetkisestä ruokavaliosta myöskin. Et miten se niin... Lähes mä niistä tulevaisuuden jutuista. No vähän ensin. Vaikka niistä. No sanotaan, että ensi vuonna 2020. Mikalle ei tarjoilla enää. 2018, nyt eletään 2017 vuotta, niin 2018 olisi niin kuin kisavuosi jälleen. Joo. Tässähän on jo 2 vuotta mennyt. Niin, mä ajattelin, että tässä on mennyt aika paljon aikaa. Ja se, että mikä kisa, niin se on tietysti vielä vähän avoimena. Joo. Koska katsotaan nyt, mitä tässä kaikessa myrskyssä ja hypetyksessä nyt tässä niin kuin tapahtuu liittojen osalta. Siihen emme ota enempää kantaa, mutta ensi vuonna kuitenkin syksyllä olisi tarkoitus kilpailla. Joo. Ja toki ainahan olisi kiva kilpailla Suomessa. Niin SM-kisathan on niin kuin semmoinen vakio, mihin ihan pelkästään jo senkin takia, että on kiva... Fanien ja seuraajien vuoksi niin tulla Suomeen esiintymään. Se on heille hirveän tärkeää ja senpä takia niin kun olisi kiva ajoittaa niin omat kilpailut sinne syksylle. Joo. Niin siinä se lähinnä, että nyt tällä hetkellä vaan haetaan sitä lihasmassaa ja hyvää balanssia kroppaan, niin treenataan lihaksia siihen malliin, että saadaan sitä balanssia lisää. Katsotaan, että jos niitä heikkouksia vahvistetaan ja saadaan sitä kokonaispakettia eheämmäksi. Joo. Siihenhän me kaikki urheilijat pyritään niin, tässä fitnesslajeissa. Joo. Eli nyt sitten sulla on niin sanotusti ruokavalionkin suhteen niin kuin vähän semmoinen... Kyllä mä katson. Joo. Eli tämän hetken ruokavalio itse asiassa on aika paljon kanapainotteinen. Joo. Rakastan siis lihaa, punaista lihaa, se on vaan maksaa. Siis se maksaa itse asiassa, tykkään kyllä, mä olin käymässä syömässä, kun oli Lahden messut, niin käytiin yksi ilta siinä nauttimassa paikallisessa ravintolassa,
ja otin maksaa. Siis pitkästä aikaa itse asiassa. Toisillahan on kauhean kammu kaikkiin sisäelimiin. Mm. Munuaiset, maksat, sydän. Niin mä oon kasvanut niin kuin sellaisessa ympäristössä, missä voi niin kuin kuivattua sydäntäkin vuolla ja syödä. Ja maksa on ihan lapsuuden ruoka. Joo. Eli ollaan syöty maksaa meidän perheessä, maksa kastiketta, maksaa jauhettua maksaa ja tehty tai maksaa pihvejä tai tällaista. Et maksaa on ihan tuttu ja maistuu erittäin hyvällä. Joo. Ja se oli itse asiassa ihan hyvä makusta se maksa. Mutta pääasiallisesti siis on ollut kana, klassinen kana riisi kombinaatio, mutta sitä boostataan välillä kananmunilla ja muilla vihanneksilla, että se on ollut niinku tän hetken ruokavalio pitkälti. Musta tuntuu, että mun suolisto tykkää enemmän semmoista nopeasti imeytyvästä ja sulavasta ruuasta. Jauhelihahan ja punainen lihan on vähän semmoinen ehkä suolistossa viipyvämpi proteiinilähde. Mites sun niinku kokonaiskalorit ja... Mä en laske sen tarkemmin itse asiassa. Niinku mä pyrin syömään runsaasti hiilareita. Mä yritän katsoa, että rasvan määrä pysyisi mahdollisimman maltillisena. Eli sanotaanko 60 ja 100 gramman välillä. Okei. Okay. Ja ne tulee lähinnä siis oliiviöljystä ja kananmunista. Joo. Niin. Eli hyvistä lähteistä. Joo, just. Onks tää... Et ei niinku... Joo, se näyttää ihan hyvältä. Se on vähän ehkä muutama vuosin pilkkoa lisää. Joo. Ei hirveesti siis ruokavalio ei oo erilainen, mitä mä syön dietillä. Et aika pitkälti mennään aika lailla samoilla. Joo. Niin kuin ruoka-aineilla, mutta mitäs siinä on? Tässä on nyt, eli täällä oli mulla sä olet jauhelihaa ja sipulia sinne. 300, jo suurin piirtein 300 grammaa, mä käyn hirveästi mittaan, vaikka mulla on kalorit niin korkealla, ettei ole hirveästi väliä, että onko siinä. Kerro mulle, mikä se pointti on, että offilla syödään enemmän kaloreita? Niin kuin, siis se diettiä varten, eikö siinä ole kuitenkin semmoinen suora kontrasti sinne diettiin? Mikä siinä on? Siis mun käsittääkseni se on niin, että kun lähdetään dietille, niin silloin sulla on tavallaan niin kuin enemmän varaa siinä myöskin, että jos ajattelee niin kuin aineenvaihdunnallisesti, tai siis niin kuin, ei aineenvaihdunnallisesti, vaan kropan niin kuin kokonaisvaltaisen niin kuin hormonaaliset prosessit ja kaikki tämmöiset näin, niin pysyyhän ne dietilläkin paremmin toiminnassa, kun sulla on kalorit niin kuin Niin, ja sä voit lähtökohtaisesti lähteä korkeammalta. Niin. Ja sitten kun siitä vähän siipastaa veke, niin jo elimistö lähtee polttaa rasvakudosta. Jos ajattelee tilannetta, että mulla on niin kuin offikalorit ehkä 4 tonnia. Joo. Ja sit, kun on sun niin korkealla? Joo. Wow. 4 tonnia niin. Ja sä oot noin hoikas kunnossa. Mä oon pullukka nyt. Niin. Mun isäkin sanoi, että mä oon pullukka. Joo. Tää niin. on niin suhteellista. Niin. Nyt niin. kaikki oikeesti pullukat on silleen... Mut joo, niin onhan se sillä lailla, että se kiva, että otetaan tosta nyt niinku 500 pois. Niin ei tunnu missään oikeestaan. Ei niin. Ja sitten ja miten kroppa 1500. Ja miten kroppa lähtee reagoimaan. Niin, niin. Jos sä 4 tonnissa pudotat sen 500 kaloria pois. Joo. Niin ajatelkaa, miten kroppa reagoi siihen, että sä oot 3,5 tonnia syöty enää. Mm, niin. Mutta ajatellaan sitä, että jos sä syöt offilla joku 2 tonnia niin. kaloreita, niin jos sä saat siitä pois sen 500, niin saada se sama efekti, paljon jää jäljelle kaloreita, niin. 1500. Niin. Siitä on aika nihkeet lähteä sen 6 kuukauden, 19 viikon dietin aikana, niin lähtee pudottaa sitten enää siitä 1500 alaspäin. Niin. Sitten ollaan jossain 700 ja vieläkin on paljon rasvaa poltettavaa. Just. Että tavallaan tämä se efekti varmasti on, mikä halutaan siinä hakea. Että... Ja mä sanoisin, että vaikka sitä ei ehkä monikaan valmentaja ajattele niin, tai urheilija, mutta pään kannalta, niin kuin se, että siinä vaiheessa, kun sulla on kalorit niin korkealla dietilläkin, ei ole väliä, että syöt se niin kuin tänään justiin 120 grammaa riisiä vai 150 grammaa. Et sun ei tarvi niinku huolehtia siitä, koska se tasoittuu kuitenkin. Tai sitten, että jos kaveri tarjoaa sulle omenan, niin voit mä syödä ton, kun se on vittu puolet mun päivän kaloreista. Se on aika jännä, että aika monella siis ensimmäisillä dieteillä käy. Oreganoa. Eli tää on oregano. Tää oli persilja. Persilja. Joo. Ja nyt luulee oregano. Oi, sä laitat aika kivoja tuoreita yrttejä sinne ihan siis tähän niin. taikinaan sekaan. Nää on ihan eri tavaraa kuin kuivatut. Niin siis sanotaan, että monellahan
ensimmäisellä dietillä niin tuntui, että mennään niin kauhean by the book, mennään hyvin tarkkaan. Mm. Ja sitten huomataan ehkä seuraavalle dietille, että ei se ole ihan niin detalji, se ei ole niin tarkkaa se, että se yksi omena niin. ei tuhoa sun diettiä. Tai sanotaan yksi semmoinen tankkauspäivä, joka ehkä enemmänkin mentaalisesti, se on henkisesti antaa sulle virtaa lisää, niin ei pilaa sitä loppukokonaisuutta. Niin, just näin. Koska siis kyllähän mä mun mielestä ainakin, en mä tiedä, ootko samaa mieltä, mutta mun mielestä tämä niin kuin laji, varsinkin kehorakennus, joo. niin on enemmän ehkä niin kuin pään välistä kiinni. Että kyllähän sun on niin kuin tietyllä tavalla myöskin nautittava niin kuin siitä snadista kärsimyksestä. On siis, joo. Että kuuluu se sitten siihen treeniin. Niin, siis tai sitten hullua, niin kuin... olemme aika masokisteja, jos me ei niin kuin nautittaisi siitä. Niin. Ja että täytyy siinä semmoista pientä semmoista... Niin kuin... Että se tavallaan se kärsimys kertoo, että se dietti menee eteenpäin. Mm, eli sitähän haetaan joo. tavallaan sitä kärsimystä myös. Kyllä. Eli jos se on liian, jos se on semmoista oikein mukavaa, tuolla on kuule keijut lentelee tuolla, kun aamulenkillä oli ja oli tosi kivaa. Ja mä niin tykkään tästä dietistä, mä en vois elää ilman tätä diettiä, koska se antaa mulle elämään niin paljon ihanaa. Ja se täydentää mun kaikki... se ei voi olla se dietti. Siis se lopputulos näkyy siellä lavalla. Sä oot löysäs kunnos. Se on via dolorosa. Okei, meillä on muutamia poikkeuksia. Valkuaista. Sä laitat valkua sinne. Eli no, lisää potskua. Vai lisääksä sitä niinku, semmoisen sidosaine? Joo. Okay. Vaikka tää on hirveen vähän rasvasta, tää on siis... 5% lihaa vai? Lihaa, joo. Niin, eli mitä siis onko toi niinku... Tai itse asiassa kauppias ei oikein tiennyt, että onko tämä 3 vai 5%. Herran jumala, se on hän pelkkää... jauhoi tämän fileestä niinku siinä. Oikeesti? Joo, tämä joo. on siis fileestä jauhettu jauhelihaa. Joo. Mamma mia. Mut siis kananmunaakin voisi laittaa, mutta mulla nyt ei ole koko kananmunaa, niin toi Proekki on hirveän kätevä. Aina niinku kaikessa tämmöisessä näin, niin voi sitä käyttää. Mut joo, niinku se kärsimys ja se niin, henkinen, mä palaan siihen joo. nopeasti vielä. Niin mun täytyy sanoa, että tavallaan liian helppo dietti kertoo siitä, että kaikki suolaa. Ei mene ihan putkeen. Kyllä siis sanotaan, että kun naiset menee alle 10 rasvoihin, miehet menee alle 5 rasvoihin, se sattuu. Se sattuu, kyllä. Kyllä se sattuu. Se on henkinen, se on, varsinkin ihmisille, jotka ei ole tottunut mulla siihen. On. Niin sä oot vaan tottunut siihen niin, silloin. No joo. Ja sulla on jo sä oot jo henkisesti jo ihan eri tavalla. Sulla on niin paljon kilpailukokemusta ja taustaa ja sulla on diettejä takana. Se on sä ehkä suhtaudut eri tavalla. Mutta sanotaan niin kun ensimmäisiä kertoja, kun dietataan ja päästään sinne tosi alhaisen rasvoihin, kyllä se vaikuttaa sun aivotoimintaan, sun aivokemiaan, sun ihan siis niin kun fyysiseen toimintakykyyn. Joo. Niin monilla tulee se, että ei pysty enää toimimaan. Joo. Siis koska mennään niin alhaisille kaloreille, saatetaan niin se on mulle ihan vierasta. Joo. Sä et itse asiassa, no mä voin sanoa siis mua ja Mikaa yhdistää myöskin varmaan niinku Mähösen Aki. Haki on mun valmentaja. Mm-hmm. Ja Haki on jonkun verran suokin käsittääkseni jossain jonkun vaiheessa. Jonkun verran. Niin kun, se on mun tähän lajiin, se on mun tähän lajiin tuonut mukaan. Joo. 2003-2007 Aki toimi mun kaikissa mun kisoissa valmentajana. Ai. Eli siis meillä on hyvin pitkä historia yhdessä. Eli kaikki se tieto ja taito on Akilta opittua. Minkä sitten Aki on saanut Matti Haloselta ja Heinosen Tommilta ja muilta alan guruilta. Sitten aikanaan imenyt tätä tietotaitoa ja osaamista, jonka hän on sitten niin kuin opettanut minulle aikanaan. Mutta että meillä on paljon yhteistä niin kuin varmasti dieteissä, koska siellä on paljon Akia taustalla. Joo. Mä luulen, että suurin ehkä, mikä me ollaan, jos meitä joku yhdistää niin kuin hänen kauttaan, varmaan se, että Akilhan on sellainen niin kuin tietyllä tavalla taito niin kuin lähestyä sua niin yksilöllisesti, kyllä. että sä itsekin rupeat niin kuin hiffaa niitä asioita, kyllä. mikä sulle on paras. Kyllä. Ja mun käsittääkseni säkin teet asiat niin kuin tosi omalla tavalla. Kyllä, joo, joo. Et, niin kuin, sä et ole sellainen, niin kuin, että sä luet kirjoja ja tollain, vaan enemmän... Ehdottomasti se on, mikä toimii sulla, ei välttämättä toimi jollain toisella. Mm. Ja se, että mikä Akin kyky oli aikanaan, oli se, ja yhä on, on se, että hän pystyy hyvin niin kuin katsoa henkilökohtaisella tasolla, että missä mennään niin kuin,
mitä me tarvitaan kullekin fysiikalle ja ihmiselle niin kuin metabolisesti, treenaamisen kannalta. Päänväli on se, että me toimitaan eri tavalla. Joo. Vaikka me ollaan ihminen, toimii kaikki periaatteessa samalla kaavalla. Mm. Mutta sitten kun mennään sinne, haetaan sitä huippufysiikkaa. Joo. Ja haetaan sitä kuntoa. Kehorakennuksessa mennään tosi alhaisiin rasvoihin. Ehkä naisten fitneksessä ja naisten puolella ei mennä niin alas. Mm. Et siinä mennään se, mä sanoisin, että ehkä 5 viikkoa vielä eteenpäin, joo, missä naiset on. Niin siitä se 5 viikkoa. Joo. Niin siinä on ihan selkeä. Ja kyllä mä vielä ennen 5 viikkoa kisoja, niin mulla on ihan silleen hyvä fiilis. Mutta sitten jos me haetaan sitä 4 rasvoja, niin mä voin sanoa, että se käy tuonne korvien väliin. Mutta meitä on siis erilaisia. Mä oon ehkä semmoinen, kun mä rakastan ruokaa, mä rakastan sosiaalisia tilanteita. Ja ne kaikki jää pois niin siinä dietillä. Joo. Niin se käy korvien. Mutta tarviiko niiden jäädä? Vai onko se enemmän niinku, sit sen pään välin kannalta? Nimenomaan. En mä pysty lähteä leffaan ja mulla on se riisikana-ateria siinä mukana, kun kaveri popsii poppareita, vetelee siinä ja jotain kokista. Ja oi vitsi, mä käytiin makuunista hakee tää 300 grammaa irttareita ja siis mä syön sen mun riisi ja kana ja katsoin sitä leffaa, niin no way! Okay. Mä en todellakaan lähde leffaan kenenkään kanssa. Joo. Mä en lähde yhteenkään terassi-iltaan tai grillijuhlille tai minnekään ja syön niitä omia ruokia. Mä menen sinne himaan, syön ne omat ruuat, viiltelen ranteita ja menen nukkumaan. No ei mä nyt viiltele. Se on niinku kurjuuden maksimointia. Se on se luterilainen suhtautuminen asioihin, tiedätkö, toi niinku, että kurjuuden maksimointi, niin silloin sä oot niinku hyvä ihminen. Joo. Mä yritän maksimoida sitä kurjuutta ja vähentää kaikkia niitä houkutuksia sieltä pois. Että se sosiaalinen kanssakäyminen, sehän supistuu kyllä. Joo, väkisinkin, joo, koska sulla ei ole energiaa enää soitella kavereille ja kysyä kuulumisia. Ja sitten jos vielä joutuu vielä ehkä sponsorisopimusten kanssa niin kuin vielä olemaan siellä sosiaalisessa mediassa sen verran aktiivinen, niin se kaikki energia menee siihen. Joo. Ja sitten vielä kun ollaan sen verran köyhiä, että joudutaan vielä töissäkin käymään, niin se kaikki se treenaaminen, diettaaminen ja töissä käyminen ja sosiaalisen median niin kuin aktiivinen toiminta, niin saat aika loppu sen yhden päivän jälkeen. Otsa muuten sä sanoit, että sulla on paljon faneja niin kuin, sosiaalisen median tai miten kautta, mutta saat sä niin kuin niiltä sähköpostia tai palautetta? Kyllä mun tulee kommenttia ja siis näissä ihan kanavillakin tulee paljon kyselyjä. Kerro jotain hauskoja juttuja, tuleeko jotain mieleen? Kyllä tulee hirveän useasti, no tulee semmosia arvioi mun kunto. Kuvia esimerkiksi tulee, ja siis ei siinä mitään pahaa ole, mutta että ihmiset laittaa aika rohkeasti. Hei, toi arvio äsken mun hauiksi. Joo, siis tää on kova. Katsokaa tätä linjaa. Eikä, on se vähän enemmän vielä. Lähemmäs 40. Ja triceps. Katsokaa, miten pitkälle tuonne alas se menee ja toi hevosen kenkä. Ooh la la, baby. Eikä ole trennut käsiä. Ja niin, tässä tulee just se, että jos on lahjakas ihminen, niin pelkkä epäsuora rasitus tekee tollaset kädet. Että ottakaa siitä vaan ne kaikki, jotka haluaa hauiksia ja ojentajia, niin ne kasvaa ihan itsestäänkin. Hei, nyt tiedät tässä välissä. Joo. Mika kääntyy ympäri kohta rupeaa paistamaan lihapullia. Joo. Eli tänne nyt meni noin 300, niin kuin mä sanoin, että mä oon ruoanlaitossakin vähän semmoinen, niin kuin, että maistelen usein. Niin, ja mutta siis noin 300 grammaa jauhelihaa, puolikas sipuli, tuoreita yrttejä, vähän suolaa. Ja se on oikeastaan valkuaista pikkusen siellä sidosaineena. Joo. Jotkut laittaa korppujauhot, mutta mulla on keliakia, niin mä en käytä niitä. Kaukasjauhot sopii aika hyvin sitten korppujauhon sijaan kanssa. Okei. Okay. Ja sulla on sitten, mitä sulla oli tossa? Sitten mulla on tässä chillillä maustettua oliiviöljyä. Okei. Okay. Jossa paistetaan ne tuossa pannulla. Mä saadaan vähän semmoista pientä vähän niinku terävyyttä siihen tuon avulla. Ja se chili sopii tosi hyvin niinku chorizo ja punaviinin kanssa. Aivan, no joo. Mut sit me lisätään siihen myöskin snadisti sitten ihan chilihiutaleita. Joo. Voi laittaa tuoretta chiliä kanssa, mutta me käytetään nyt tämmöistä luomu chilihiutaletta, jotka on tosi hyviä. Ne on kuivattuja chilihiutaleita siellä, okei. Joo, mutta ne paistetaan kanssa vähän, tai käytetään niinku ennen kuin lisätään sitten nämä
kypsät jauhe. Joo, tai pullat siihen. Joo. Eli nämä paistetaan nyt ensin, mutta jatketaan. Joo. Mika kääntyy nyt ympäri. Mä käännyn ympäri. Nyt kauhean fanfaari musiikki tähän nyt sitten. Tomi tai Tapsa editoi tähän se kattokaakin, että te editoitte tähän. Se Star Wars. Niin, tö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 t
Joo, ja sitten mut sun hiukset pitäisi olla sellaiset tötteröillä tässä korvilla. Okei, eli me käännytään tonne päin. Ruvetaan laittaa vähän, ruiskutellaan vähän oliiviöljyä tuohon pintaan. Joo. Ja sitten freesataan yes. pullia. Eli tämän noniin. Näköisiä pullia. Ootas, tästä tuli 12 pullaa, mikä on niinku kahden hengen annos. Tai niinku riippuu tietysti henkilöstä. Okei, tämä nyt hyvää vuosikertaa. Noin. Okei. Ja sä tiedät, miten tää toimii, tää sun... Se... Ei toimi. Ota virta päälle. Millaisia pannuja sä käytät? No tietysti. Swiss Diamond. Käytätkö? Olisi ehdottomasti. Oikeasti. Swiss Diamond. Sä oot ainut, joka tietää. Kiitos sponsorista Swiss Diamond. Tää on kalleen pannu, mutta tää on kaikista paras. Swiss Diamond. I trust Swiss Diamond. Joo, siis Swiss Diamond on oikeasti yksi parhaimmista pannuista. Ja mä oon ostanut näitä itse asiassa kaikille mun sukulaisille, itselleni. Ja tää on semmonen vähän niin kuin isältä pojalle, jos osataan käyttää tätä ja huoltaa tätä. Joo, oikein. Just. Tää on erittäin, erittäin hyvä pannu. Mutta ei ole niin vaikea huoltaa kuin valurautainen. Ei, ei. Tässä tää on tää timanttipinnote tässä on, joka tekee tästä, että sä voit paistaa kananmunan ilman öljyä. Joko se on kattonut mun videot tai lukenut mun kirjon tai sitten sä oot aika fiksu mies, koska tää ei ollut millään tavalla suunniteltu tää juttu. Noniin. Thank you. Meillä on tuo kameramies tuolla, joka ei pysty pitämään ollenkaan. No niin. Swiss Diamond. Se vaatii rangaistusta nyt ihan selkeästi toi mies. Me saadaan kuulla tästä vielä. Mut joo, itselläni on itse asiassa, toi oli aika jännä. Mulla on joo. Swiss Diamondin pannut ollut jo vuosia. Joo, koska sä oot ensimmäinen, joka ton tiesi. Joo, kyllä mä tämän logon, tunnistan. Joo, siinä ei minä lue mitään. Ei kato, ei tarvitse. Niin koska Mika ei osaa lukea. Saisinko nyt laittaa, onko tämä nyt jo sillain sen verran kuuma jo? Ei tämä kyllä ole. Kokeile. No on tämä. Minkä verran sä haluat? Ruokalusikallisen, ehkä vähän reilu. Oliko toi liikaa? Kuvaaks toi sun nyt toi sun action-kamera tuolla? Mä en pelkää rasvaa. Joo. Ei, rasvaa ei piäkkää pelätä. Mikä sun suhde? Sä sanoit, että sulla ei ole niin kuin hirveästi rasvaa ei, kuitenkaan, mutta mikä sun suhde siihen on? Se on semmoinen tosi lämmin ja semmoinen ehkä vähän seksuaalinen, mutta tota... Tell me details, please. Sä tiedät, että mulla on aikamoinen diili Swiss Diamond. Ainakin tämän jälkeen on. Mä laitan ton tohon. Niin, siis kyllä siis... Hyvistä lähteistä rasvaa. Hirveen monihan, mun täytyy nyt, mun kantani tähän kookosrasvaan on aika semmonen, että siinä on sitä kovaa rasvaa. Nyt pelkää sanoja. Nyt siinä on sitä kovaa rasvaa, että kyllä mä sanoisin, että yritetään ainakin saada sieltä niin kuin hyvistä rasvoista se pääasiallisesti se rasvojen lähde. Sun ruokavalioin, eli oliiviöljy, kananmunat, semmonen niinku... Mut kananmunassa on kolesterolia. Se ainoastaan ihmiset, joilla on se geenivirhe, joka nostaa siis kolesterolin, kananmunat nostaa se huonoja kolesterolitasoja, niin silloin sellaisten ihmisten pitäisi välttää sitä kananmunien käyttöä, mutta senhän saa selville hyvin helposti. Eli mittaamalla kolesteroliarvot ennen kuin syödään kananmunia runsaasti, sen jälkeen kun ollaan syöty kananmunia, katsotaan miten on hyvät ja huonot kolesteroliarvot muuttuneet. Joo. Tietyn ajan kuluessa. Eli silloin se geenivirhe saadaan. Tiesitkö, että suolistossahan kaikki niin sanottu hyvä ja huono kolesteroli, niin sehän niin kuin vasta maksassa muuttuu, muistaakseni. Kyllä. Sitten niin kuin
Ja siellä vasta tapahtuu sitten se muutos, että periaatteessa kananmunilla on vähän turhan huono maine. Kananmunathan ei välttämättä ole huonoja laisinkaan. Joo. Eli sä et niinku varsinaisesti niinku pelkää rasvoja, ei mutta nimessä, sä et ei. Myöskään lisäile niitä. Mä en lisäile, kun sanotaan sitä niinku paistamiseen, niin oliiviöljyä ja tosiaan mä lisään sitä kananmunaa niinku riisikanaseokseen useasti boostatakseni vähän protskun määrää siinä, silloin se kananmuna toimii hyvänä semmosena lisärasvan lähteenä ja proteiinin lähteenä. Eli mä käytän siis ei pelkästään valkuaista, vaan myös keltuaisen. Joo. Keltuaisessa on semmoista ainetta, en tiedä, oletko tutkinut tämmöistä kuin koliini. Joo. Koliini on semmoinen aine, että sitä ei saa kuin maksasta lisää. Ja koliini on semmoinen asia, joka lisää itse asiassa, oliko se nyt niin kuin liittyy muistiin vai näköön ja muihin tällaista. Että koliini on hirveän tärkeä ihmiselle. Ja koliinia sä et oikeastaan saa mistään, mutta kun kananmunan keltuaisesta. Joo. Eli se koliinin niin kuin saaminen elimistöön ja ihmisen käyttöön on tosi, tosi, tosi hyvä juttu. Kyllä. Ja sitten toisaalta niin kuin, muut katsojille myöskin tiedoksi, niin jos käyttää pelkästään niin kuin valkuaisia, niin erityisesti valkuaisessa taas on semmoista ainetta kuin avidiini. Okei. Okay. Tätä mä en tiedä. Joka sitoo biotiinia. Okei. Okay. Ja biotiinia taas on keltuaisessa. No hyvä. Eli luontoäiti on aika fiksusti suunnitellut sen, että jos sä syöt koko munan. Joo. Niin silloin sä saat biotiinia. Joo. Joka kompensoi sen, että se avidiini sitoisi sitä ylimääräistä kehon tarvitsemaa biotiinia sun kehosta. Aivan. Mä en ymmärtänyt yhtään mitään, mutta... Eikä meidän kameramieskään ymmärtänyt yhtään mitään hänetään. Mä katson tämän uudestaan ja hidastettuna vielä. Biotiini sitoo avidiini. Ja ilman punaviiniä. Mutta se kuulosti erittäin niin kuin tieteelliseltä. Hutilta. Kyllä. Tässä oli tämmöinen hulkki-aspekti tässä. Ei, mutta pointti on se, että jos sä käytät liikaa niinku raakaa valkuaista, okay, tai valkuaista ylipäätänsäkin, joo, niin se sitoo sun elimistöstä biotiinia, jota tarvitaan siis hyvin monenkin eri prosessiin. Nyt mä ymmärsin. Niin sulla tulee biotiinivajaus, mutta jos sä käytät kokonaisen kananmunan, niin koska sä saat siitä keltua myös sitä avidiinia. Biotiinia. Mä kerron nopeasti pastoista sitten. Eli mulla on itselläni keliak ja sen takia ei ole nyt, tai itse asiassa pojat toi myöskin ihan tavallisesti pastaa. Mutta on myös gluteenittomia pastoja, kun monet, vaikka ei olisi keliakiakin, niin haluaa vältellä sitä gluteenia ihan ymmärrettävästi syistä. Sehän on semmoinen liima-aine. Esimerkiksi tämä pasta on tosi hyvä. Tämä on riisistä valmistettu, eli maistuu hyvin paljon, yllättävän paljon tavalliselle pastalle kuitenkin. Sitten on myöskin riisistä valmistettuja tällaisia nuudeleita. Tämä musta riisinuudeli on erityisen hyvä, tässä on semmoinen pieni hasselpähkinäinen maku. Ja sitten on, nämä on hirveän muodikkaita, oletko tämmöisiä papupastoja kokeillut ikinä? No en. Joo, siis pavuista valmistettuja pastoja, näitä on niinku soijapavuista ja sitten on kikherneistä ja kaikennäköisistä muista pavuista. Ja näissä on se etu tietysti, että jos haluaa vähän niinku niitä hiilareita välttää, niin näissä papupastoissa on tosi paljon proteiinia ja vähemmän hiilareita ja hirveä määrä kuitua. Et 21 grammaa kuitua muun muassa tässä pastassa niin kuin per 100 grammaa. Sitten tietysti kun kuitua saa paljon, niin pitää myös juoda paljon. Eli niin kuin se on aina usein skoola. Hyvä kun muistut. Niin tämä kuitujuttu on vähän semmoinen, että siinä piilee pieni vaara. Joo. Kaikkihan puhuu aina, että kuitua. Ai että me saadaan kuitua. Okei. Me saadaan kuitua tosi paljon ja se on kauhean tärkeää meidän suolistolle. Mutta itse asiassa, jos on joku suolistollinen häiriö tai sanotaan, että sulla on tämmöinen herkkä suolisyndrooma, eli sulla on herkästi tulehtuva suolisto ja sulla saattaa olla jo tulehtunut se suolisto,
niin silloinhan kuitua olisi ihan hyvä välttää. Koska siis kuituhan itsessään ihan fyysisesti raapii suolistoa. Tai se riippuu itse asiassa siitä, että millainen suolistovaiva sulla on ja millaista kuitua se on. Että jos on tietynlainen... Sä kummasit menemät... täysin nyt tämän mun... Pätemisen. Mutta sanotaan, että siis kuituhan niinku, sehän on paljon hitaammin sulavaa suolistossa. Mm. Eli se kuormittaa suolistoa. Mä menen vähän tänne. Ja se kuormittaa suolisto, niin eikö se ole silloin, niin kun sanotaan, että on suolisto, joka... Mulla on tää näin. Ai, sulla on tommonen, joo, niin laitetaan lämpöiseksi se vesi. Niin sulla on niin kun, tavallaan silloin suolisto käy jo ylikierroksella. Mm. Niin eikö tällaisessa tapauksessa kuitenkin olisi ihan hyvä, että me annettaisiin vähän niin kun, vähemmän sille suolelle työtä. Eli siis semmoista ravintoainetta, joka... helpommin sulaa, niin silloin me niinku helpotetaan sitä suolenkin toimintaa. No joo, siis... Niin tällöin se kuidun määrähän ei välttämättä tarvitse olla silloin niin korkea, että sitä kun kuitua aina tuputetaan joka paikka, että sä tarvitset kuitua, että se vatsa toimii paremmin, niin se ei välttämättä ihan näissä suolisto-ongelmissa niin ole. Se paras ratkaisu. No ei, justiin riippuen millainen suolisto-ongelma se no on. No niin, että perse porisee koko ajan ja ripulilla ollaan koko ajan. Niin, joo. Sitten kun peristaltiikkahan on se liike, mitä suoli tekee, että se painaa niinku sitä ulos tämän massaa siellä suolessa eteenpäin. Näytä vielä se kädellä toi liike. Toi. Niin, jos tämä suoli on niinku tässä näin, niin sitten se painaa tälleen. Niin. Niin tietynlainen kuituhan auttaa sitä, että se niinku edistää sitä suolen liikettä. Onko jotain pehmeämpää kuitua? On. Okay. Joo. Niin se ei ole se, joka raapii sitä verillestä suolistoa. Niin. Aivan, joo. Niin. Mutta sitten aika paljonhan on sitä semmoista, kun käytetään esimerkiksi... Niin kun... Jotain psylliumia ja tämmöiset näin, niin ne on taas niinku ehkä niinku raapivampia. Niin just näin, sanotusti. Joo. Joo. Niin niitä olisi ehkä parempi välttää. Joo. No niin, joo. Tässäkin tuli vähän semmoista informaatiota. Joo, mutta niin kuin sanottu, niin suolistovaivat on niinku ihan äärettömän... Siis yleisiä. Yleisiä on, ja ihmiset ei niinku tiedä niistä aivan, hirveästi. Aivan. Kun ne on tottunut niihin, ne ajattelee, niinku, että no, tältähän se kuuluu tuntua, että et, niinku, posliini kolisi joka kolmas päivä. No ei. Ja tai sitten jos treeni ei kulje, niin no ei se mikään ihme olekaan, jos sulle ei niinku imeydy mikään, kun siellä ei, ja siellä on kolmen päivän ruuat siellä suolistossa. Okei, niin. Niin jos ei mitä sä veikkaat, että onko Suomessa niinku suomalaisella enemmänkin ummetusta tai löysää vatsaa? No mulla on niinku asiakkaissa oikeastaan kumpaakin ihan yhtä paljon. Ihan siis se on kaikista vaikein tilanne on silloin, kun ne on molemmat läsnä. Okei. Ne on niinku joka toinen päivä. Joo, okei. Ja se on aika paha jo. Et silloin kun käyn siellä, niin sitten... Suoli on tosi seksikäs eli muuta. On. Kun me tehdään ruokaa ja puhutaan paskantamisesta, se on hyvä kombinaatio. Mut oikeesti, siis mä... Tervetuloa tähän Hannan Slow Food -ohjelmaan. Tässä puhutaan paskasta ja ruuasta samanaikaisesti. Me emme välitä mistään. Ei ainakaan lihaksista. Ei. Joo, ei missään tapauksessa. Ei. Tää on rehellistä puhetta. Mä oon teidän kuninkaan. Käytätkö sä useasti vedenkeitintä muuten veden lämmittämiseen vai laitatko sä kattilaa? Vai? Ei, mä siis teen... Tää on niinku mun fuel food eli pikaruoka... Nurkkaus. Nurkkaus. Pikaruokanurkka. Vinkki. Joo. Eli vesi keitetään ja sit sä kaadat sen. Tää on ainut kuuma elementti mun keittiössä. Tää on ainut kuuma elementti. Ja mikroaaltouni laulaa. Ei, mulla ei ole mikroa. Eikö sulla ole mikroa? Ei, mulla on tämmönen uuni, missä on mikro kyllä samassa. Okei, niin siis okei, sä huijasit nyt. Mut mä en sitä käytä hirveen usein, koska siitä tulee säteitä. Mutta siis tämähän on hirveen nopea. Tähän me ei lähetä, tähän fooliohattu juttu ollenkaan. Tää on siis nopea juttu tää, että kuumentaa veden kiehuvaksi ja sitten lykkää sen tänne niinku erityisesti gluteenittomassa pastassa toimii hirveän hyvin. Tää, koska niin sillä on taipumus mennä niinku aika sellaiseksi, tiedätkö, klönttiseksi. Tosin tää pastamerkki nimenomaan, niin tää on, ei ole mainos, mutta olen itse todennut siis tosi hyväksi tää Urtekram, niin erityisesti nämä niiden riisipastat, niin nämä on tosi hyviä gluteenittomia pastoja, että ei mene sellaiseksi niinku liimapalloksi helposti. Mm-hmm. Mutta silloin kun laittaa kuuman veden ja sitten nopeasti sekoittaa sen, niin, niin nämä pysyy niinku irtonaisempana.
Niin eli se, että kylmää, siis ensin kylmä vesi lämmitetään ja sitten kaadat sen sinne, niin se toi jos niinku, onko toi niinku sit jotenkin? Joo, parempi. Okay. Parempi ratkaisu. Okay. Nyt sitten kun noi pullat on tossa kypsynyt, ne onkin aika sikahyvän näköisiä. Joo, on, joo. On. Mä tein ne. Mika on tehnyt tosi hyvän. Sitten se on kiva, kun siellä on muutama sipuli sille irtonaisena siellä. Niin mä jätin ne aika niin kuin isoiksi paloiksi. Joo, joo, mä tykkään, että se niin kuin käy, se on al dente. Just. Al dente. Nostetaan ne tänne lautaselle. Ja sitten toi rasva saa itse asiassa jäädä tuohon pannulle, koska siinä on aivan ihanat aromit. Ja sen jälkeen sä voisit avata siitä sen, ei sitä toista viinipulloa vielä, mutta sen tomaattikastikepurkin siitä. Tän ison. Joo. Niin siitä on paseerattu tomaatti. Joo, paljon siinä on muuten siinä pullossa. Tässä on 680 grammaa. No siitä otetaan sitten semmonen niinku 2-3 desiä. Okei. Niin eli noin puolet. Joo. Niin se tähän pannulle. Miksi ei kokonaan? Nyt tulee vähän liikaa ehkä. Mut jos se on niinku tosi hyvä maku. Mut sitten nyt meillä on viiniä samassa suhteessa. Meillä on nyt siis vähemmän viiniä juotava. Meillä on nyt siis sipuli ja vähän öljyä vielä tuo jäljellä. Joo. Ja nyt me otetaan tää niinku puolet about. Joo. Ja tää on nyt ihan niinku tälleen käsivaralta. Joo. Olisiko se tossa? Joo. Se on aika hyvä. Sitten onks meillä vielä viini? Oh. Ei vitsi, ei oo. Eikö se? Pitää avata toinen pullo. Oh. Voi kolme. Voi ei. Otetaanko Shiraz vai Shiraz? 2004 vai 2003 Shiraz? Joo, ei oo kyllä siis väliä. Ja ei oo kyllä tässäkään enää yhtään viiniä jäljellä. Että... On tässä 2004. Mä justi otin sen. Hyvä. Käteen. Joo, tää on ihan tyhjä tää pullo. Tää on itseasiassa mun ausseista tuolla. Ai sä oot tuonut ausseista ihan itse? Joo. Oliko se vähän niinku silleen... Mä asuin siellä. Ai sä asuit Australiassa? 9 vuotta. Herranjumala. Osaatko sä niinku puhua sillai? Kun dai mai. Joo. Osa. Joo. Noi. No voiko sä vähän puhua sillai? No ei voi. No me halutaan kuulla. Puhu jotain, sano australiaksi. Et sano vaikka, että tämä viini on ihan älyttömän hyvän makusta, mä tykkään tästä. Mä sanoin, että they made. Could I might? siitä joku semmoinen niin kuin 2-3 desiä myös samassa suhteessa okay. Suurin piirtein. Eli pitäis meidän muuten lämpöä nostaa tuossa vähän? Joo, toi ihan ykkösellä voi, vaan. Joo, kolmosen, nelosen. Menikö muuten tää ysille? Tää on kasilla. Vielä, noin. Se on nyt, nyt se on aika korkealla. Joo. Ja se pitää kiehua vielä, kiehahtaa vielä tuossa. No niin. Joo, sit voit sekoitella sitä tuolla. Mä otan ehkä vähän lisää. Ja nyt sitten niin kun, ei tarvitse pelätä, että jos punaviiniä käyttää ja kun sen kiehauttaa, niin alkoholihan poistuu aika lailla siitä. Joo. Hyvä. Niin, että käytämme viiniä ruoanlaitossa ja lisäämme sitä jopa ruokaa. Ei kannata koskaan kiehauttaa punaviiniä. Sitten tonne vielä vähän laitetaan näitä chili-hiutaleita. Mä laitan chiliin sen takia kiehauttaa tuossa, niin siitä lähtee vähän enemmän niin aromia sitten siihen onko sä muuten huomannut semmoisen, kun sä käytät tulisia mausteita välillä, tykkäsit tulisesta mausteesta? Jos niin mun arkiruuassa, tai siis mitä mä syön niin jos sä poikaystävänä laitat jotain tulista. Ei mulla poikaystävä. Ei ole poikaystävä. Ei ole available. No anyway, sanotaan, että sä laitat sun ystävälle, oli se sitten poika tai tyttö, niin tulisempaa ruokaa, niin ootko huomannut tämmösen elementin? Mä kerron teille. Se on tulista silloin sen ekan illan, se kastike. Mutta seuraavana päivänä se ei oo enää niin tulista. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu. Mulle ei yleensä jää ruokaa. Sä et jää, okei. Okay. Ei, kyllä syödään kaikki. Mut sen mä voin sanoa, että se on tulista silloin, kun sä syöt sen. Ja se on tulista seuraavana päivänä, kun sä käyt siellä vessan puolella. Se polttaa siis 2 kertaa. Mut sä et ole näköjään kokenut. Ei, en oo. Sä et ole tarpeeksi tulista ruokaa syönyt. Hei, sit noi chorizot myös. Meneekö nää siihen kastikkeeseen? Menee. Okei, koska mä olin alun perin, niin kuin sun luulin, että nää olis mennyt siihen... Niin kuin lihapullan sekaan, mutta ei, siis tämä tuo siis sitä suolaa ja makua. Joo, ja rasvaa.
Joo. Ja rasvaa. Hyvää rasvaa. No en mä tiedä siinä, mutta mun rasvaa anyways. Joo. Noni. Eli ne nyt nää menee tänne. Joo. Sä et lisää enää mitään sipulia tuohon kastikkeeseen. Ei. Kyllähän siihen voisi laittaa tietysti. Vaikka valkosipulia voisi tietysti laittaa kyllä. Tykkäätkö valkosipulia? Tykkää, joo. Pitäisikö pilkkoa yksi valkosipuli? Mä en itse asiassa hirveästi tykkää, niinku... mutta laitetaan silti. Mä en tykkää, mutta laitetaan silti. Joo. No ei, ei kun mä oon vähän sen tyyppinen myöskin niinku ruoan kanssa, että et ei kaiken aina tarvi olla hyvää. Siis on kiva, jos se on hyvää. Ei, mutta se on vähän korvien väliin juttu myöskin, tiedätkö, sillä lailla, että se on sitä, osa sitä rentoutta myöskin, että ei tämä ole viimeinen ateria, mitä sä syöt. No on! Et, sä ei. Elät joka päivä, on, kun se olisi Julia. Sun viimeinen päivä. Joo, niin just. Eikö, millä pitää keskustella? Joo, selkeästi oppitunnin paikka. Ja, sä teet nyt tämän? Tämän. Okei, okay. Mä en ole tehnyt tätä koskaan. Joo. Noin, se oli wow. Siinä. Vähän sä oot hyvä. Sä nyt murskasit sen tolleen. Joo, tällai. Laitetaan tonne. Mä olisin pilkkonut sen. Niin. Noin. Joo, ei kun oikeesti niinku se, että kun jengi ajattelee, että ruoanlaitto on hirveen semmonen niinku kynnys. Että mitä jos tästä ei tuukkaa hyvää? Mitä, kameramiehen tästä... sain repeämään, pointsi. Mitä jos tästä ei tulekaan hyvää? Se on kynnys silleen, että sä aloitat tekemään jotain. Sulla on paineet siihen, mutta jos ei siitä tule hyvää, niin vähän niin kuin sama kun sä menet salille, tiedätkö? Niin jos sä treenaat, niin kuin, mä en tiedä, sä treenaat kanssa. Käykö mä salilla? Mä käyn välillä. Käytkö muuten niin kuin kerran tai kaksi päivässä vai mikä sun suhtautuminen siihen on? Ai siihen kerran vai kaksi? Niin. En mä mikään Vilenius ole. Niin, no joo. Mä käyn kerran. Makeekin kävi vaan 4 kertaa viikossa. Mä käyn 2 kertaa. Käyn 2 kertaa päivässä. No joskus 3. Ja lepopäivä. Lepopäivänä yhden. Niin lepopäivänä yhden. Mä käyn niinku 21 kertaa viikossa. Ei siis... Kyllä ihan vakavasti ottaen. Niin siis dietillä... Joo. Niin... pyrkii siihen progressioon ja tulee sit silloin käytyä 2 kertaa päivässä sit, kun sanotaan näin, että kisat on syyskuun 9. päivä, niin sanotaan, että elokuun alussa mä pystyn järkkäämään mun työt ja mun lomat silleen, että mä pystyn niin kun vapautuu täysin töistä. Joo. Niin sanotaan, että siitä lähtien mä pystyn käymään sit 2 kertaa päivässä. Mutta mun treenit on lähinnä semmosia 45 minsaa ja sit siihen poseharjoitukset ja kardiot päälle, niin ne on aika semmosia lyhyitä pyrähdyksiä. Mä en niinku, jos 2 kertaa käyt päivässä, niin se ei ole 3 tuntia niin, se per treeni. Niin. Se on niinku yksi lihas, 45 minsaa ja näin. Sitten keskittyy myös sit siihen esiintymiseen ja poseeraamiseen ja kardioon. Ja toki liikevalinnatkin on varmaan vähän erilaisia. On. Mennään ehkä niin kuin loppua kohden ennen eristävämpiin. Ja sitten mennään sanotaan, että se pyritään saada siihen sitten semmoista kardioelementtiä. Siis, että saadaan niin se aerobinen efekti. Sä tiedät, koska Akin valmennuksessa on ollut, että ehkä enemmän niin kuin keskitytään siihen aerobiseen ja se kulutukseen. Joo. Ja saadaan sitä kulutusta lisää. Ja yritetään se sitten sen treeninkin avulla saada sitä kulutusta siihen niin kuin, että se toimisi vähän niin kuin kardiona tai aerobisena se treenikin. Et se on niin kuin hyvin intensiivistä ja volyymipainotteista, että mä jätän kaikki isot liikkeet ja isot painot pois, että kaikki nämä lyhyet palautukset ja pitkät sarjat ja mennään siihen semmoiseen supistavaan treeniin. Joo. Eli lihasta pyritään niin kuin paljon supistamaan, eksentrisesti treenataan lihasta ja haetaan ehkä sille sitä semmoista kivisempää luukkia, että saadaan sitä nestettä puristettua pois aina sieltä lihaksesta. Ja se sitten niin kuin luo sitä efektiä, että siihen tulee semmoinen kivisempi semmoinen Dorian Yates-tyyppinen 93-vuoden mustavalkokuvat efekti. Tällaista haetaan sillä. Hirveän monihan tykkää treenata isoilla painoilla ihan loppuun asti. Mutta mä oon hirveän arka ja pelkään, että tulee loukkaantumisia. Siitä kun keho kuivuu tosi herkästi, kun ollaan loppuvaiheessa dietillä, niin
niin tavallaan siinä on se riski, että sä saat, sulla joku lihas revähtää tai et katkee esimerkiksi, niin se on siinä, et sä voi enää kisata. Jos sun rintalihas katkee tai hauis katkee tai reidestä repeää joku lihas, niin, niin sehän kerää hirveän määrän nestettä ja sä oot kipeä seuraavan 2 kuukautta, niin se on sitten siinä. Mä menen hirveän niin kuin volyymipainotteisesti ja pyrin niin kuin vaan hakemaan sitä kulutuksellista efektiä siihen treenaamiseen. Ei sitä lihasta enää siinä vaiheessa kasvateta, kun ollaan tosi paljon miinuskaloreilla ja ollaan puolet päivästä katabolisesti lihassa, niin se ei, niin kuin se lihas ei siinä enää kasva, mutta et se, että me saadaan se kunto paremmaksi sitten. Ja sit tietysti se esiintyminen, että se pyritään siihen. Joo. Mikä sun muuten niin kuin sä sanoit tuon aerobisen tuossa, niin mikä sun niin kuin suhtautuminen siihen on esimerkiksi niin kuin offilla sitten? Teet sä niin kuin mitään tavallaan? No nyt mä oon tehnyt sitä jonkin verran ja pyrkinyt pudotella näitä lämpötiloja. Nyt itse asiassa laitetaan nämä jauhelihapullat tänne. Ihanaa, joo. Ja ne, tuo, ne imee vähän sitä kastiketta. Jauhelijat kun on siellä messissä, niin ne imee vähän sitä makua myös siinä mukaan. 10 minuuttia täällä. Oi, näyttää hyvältä. Joo. Niitä voi aivan loistavaa. Niin mitä mun suhtautuminen siis tohon aerobiseen? No siis tavallaan Lee Priest sanoi joskus tällaisen, että hän ei tehnyt kardiota ollenkaan offilla. Ja sitten kun hän oli dietillä, pudotti kaloreita ja jossain vaiheessa otti kardion mukaan, niin mikä efekti siihen syntyi, kun hän otti sen aerobisen mukaan? Niin kuin kunnon puolesta. Kunnon puolesta, no, nimenomaan. Niin, ja se kulutus nousi ja sitten se, että keho rupesi tekemään erilaisia asioita. Joo. Niin tavallaan niin kun, siinä on hyvä niin kun ajatusmalli, että jos sä teet offilla vaikka 5 päivää viikossa kardiot, miten paljon sä joudut tekemään kardioita dietillä? Niin. Koska sun pitää nostaa se kardion määrä. Joo. Et pidetään se mahdollisimman alhaalla se kardio, syödään sitten niin kun aika lähellä siinä plus-miinus kaloreita ja saadaan sitä kehitystä. Mutta jos sä teet paljon, jos sä kulutat paljon offilla, ja sun pitäisi lisätä sitä kulutusta dietillä, niin miten sä teet sen? Siis et sä voi 6 tuntia päivässä vetää tuolla lenkkiä, tai jotain grossaria tai stepperia. Se on niin vähän sama kuin niinku kaloreitten kanssa myöskin, niinku, että jos sulla on offilla niinku jotain paljon, Siis siinä se on tietysti käänteisesti, että jos sulla on kaloreita paljon offilla, niin sun ei tarvitse pudottaa ja se toimii jo. Tuossa se on käänteisesti, että jos sä teet offilla paljon. Jos sä teet paljon, niin sä et voi enää lisätä. Tuosta aerobisesta vielä, niin mä oon ainakin huomannut sen, että kun mulla on kestävyys tosi hyvä, niin mä pystyn tekemään niinku ihan erilaisia sarjoja niinku salilla kuin niinku semmoset, joilla ei ole välttämättä aerobinen kunto niin hyvä. Mutta en tiedä sitten, että onko se hyvä, että Akihan on siinä loistava. Akihan on siinä just loistava, että se pystyy niinku hyödyntämään semmosia niinku yksilöllisiä hyviä ominaisuuksia ja silti niinku, et esimerkiksi me tehdään jotain niinku paljon pudotussarjoja. Kyllä. Mutta sitten lyhyillä palautuksilla jotain sarjoja. Niin sä niinku perustat sen, että pidettäisiin niinku kuntoa yllä jonkin verran kardiolla, jotta pystyttäisiin niinku treenaamaan tehokkaammin myös, että se tavallaan niinku kompensoi myös niin, että sulla on niinku kapasiteetti siihen, että jos syke nousee pikkusen vähän korkeammalle, niin sä siedät sitä ja kyllä, sitten tietysti maitohapon sieltä kykyä ja kaikki tämmöiset. Tähän on vähän niin kaksiteräinen miekka, että tavallaan pidetäänkö me se kunto ja aerobiskunto niin kuin korkeammalla, jotta me pystyttäisiin niin kuin treenaamaan tehokkaammin vai tavallaan sitten niin kuin hyödynnetään sitten se vähemmän aerobisen käyttö sitten siellä dietillä ja saadaan siihen semmoinen niin kuin ehkä tehostava efekti. Niin. Mä sanoisin, että jos löytäisi semmoisen kultaisen keskitien siihen, niin se toimisi ehkä kaikista parhaiten. Niin. Sä teet jonkin verran sitä aerobista ja toki se, että treenataan aika volyymipainotteisesti jo offillakin, niin se, että siihen volyymityyppiseen treeniin lisätään vielä se kardio sitten niin kuin dietin jossain vaiheessa. Aivan. Niin saadaan se vielä se lisäefekti siihen, että tavallaan, että se ei haittaa yhtään, että me offilla treenataan volyymipainotteisesti ja pidetään sitä niin kuin treenikuntoa tai tämmöistä niin kuin sarjakestävyyttä korkealla. Mutta se, että me käytettäisiin niin kuin aikaa siihen kardioon offilla hirveästi, niin sehän vie vähän pois sieltä dietiltä sitä tehoa. Että me joudutaan, jos sä nyt 3 tuntia vaikka viikossa teet kardioa offilla, niin sun on pakko aloittaa se jo sit 5 tunnista siellä dietillä. Niin.
Niin sitten se, että mihin sä loppujen lopuksi päädyt sitten siinä, että se progressiohan joutuu, niin se progressiohan tulee siinä pikkuhiljaa, niin se, että jos me nyt jo offil tehdään paljon kardiota, niin mehän jouduttaisiin tekemään ihan järjetön määrä sitten siellä dietillä. Että pidetään mahdollisimman miniminä se kardio ja treenataan vaikka sitten hyvin volyymipainotteisesti ja pidetään sitä, käytetään se teho sitten siinä treenissä. Aivan. Ja sitten hyödyntää se kardio sitten siellä dietillä enemmänkin. Niin. Tossakin on varmaan hirveän yksilöllisiä eroja, että esimerkiksi niinku, kenen tavallaan keskittymiskyky riittää kaksi kertaa päivässä treenata esimerkiksi aivan. Kehonrakennustyyppisesti. Aivan. Niin, mä en esimerkiksi ennen SM-kisoja ja nyt viimeiset voittoa, niin mä en tehnyt yhtään kardioa, paitsi 10 minuuttia niin kuin ehkä ennen treeniä niin kuin lämmittelyksi. Mutta kun mä tein kaksi kehonrakennustyyppistä harjoittelua kuitenkin aivan. päivässä. No siis onhan meillä superlahjakkaita kilpailijoita, jotka ei välttämättä tee laisinkaan kardiota koko dietin aikana. Eli heidän treenitehot on jo pelkästään niin korkealla. Meillä on oikeasti muutamia hyviä esimerkkejä. Maailmalta löytyy niin kuin David Henry esimerkiksi, joka ei käsittääkseni tee laisinkaan kardiota koko dietin aikana. Okay. Mutta sitten me löytyy Lee Priest, joka sanoi, että hän vihaa sitä aerobisen tekemistä treenin jälkeen, mutta hän siltikin tekee sitä loppujen lopuksi jo dietin lopussa niin 3 tuntia päivässä. Et niin kun, se on vähän, se on hyvin yksilöllistä, niin kuin puhuttiin, että se voi toisen elimistö toimii tehokkaammin siinä treenatessa ja toisella ehkä toimii tehokkaammin sitten sen kardion, siis tämmöisen niin kuin liikunnallisen korkeamman sykkeen aiheuttaman niin kuin kulutuksen kannalta. Niin joo, ja siihen tehokka. Vielä kun tuodaan se ruokavalion tavallaan niin kuin kompleksisuus, että kuka kyllä. käy enemmän hiilareilla ja kuka käy aivan. enemmän rasvoilla eihän tai proteiinilla. Niin korkean proteiinin ja rasvan, jos meillä on makrot niin, että meillä on korkea proteiini ja rasva ja vähän hiila, niin eihän silloin edes tarvitse tehdä niin paljon kardiota. Niin. Että se vaikuttaa hyvin paljon myös se ruokavalio siihen. Nämä ei ole niin yksinkertaisia asioita. Ei. Näissä mennään ehkä sinne tieteen puolelle jonkin verran. Että sanotaanko, että voiman kehittäminen on paljon helpompaa kuin saada lihaksikas ja rasvaton keho kehorakennuksessa. Kyllä, joo. Ja fitneksessä myös. Niin. Muuten yksi kysymys vielä, no. ennen kuin katsotaan, mitä me ollaan saatu aikaa. Joo. Muuta kuin tyhjä viinipullo, mutta onko sulla nyt tällä hetkellä ketään valmentajaa, vai teet sä enemmän itse? Mä teen ihan itse. Mä oon 2012, kun mä kisasin, niin mä siis 2007, kun meillä oli viimeiset Akin kanssa kisa, missä yhteistyössä tehtiin Akin kanssa, se Aki valmensi mua 2007 vuoden Oslo Grand Prix, johon voitin, alipainoisena, alle 80 sarjassa, 71,7 kilosena, voitin sen sarjan. Ja olin sitten kuudes Helsingin GP:ssä, voitin tuon Ari Kokkosen, ammattilainen, ja sitten Mikael Gumse Ruotsista, ja sitten oli muistaakseni joku vielä suomalainen kisaaja. Niin sen jälkeen meni 5 vuotta, mä tein aika paljon valmennushommia siinä välissä, ja sen jälkeen 2012 mä innostuin taas kehorakennuksesta ja se kipinä kilpailemisen syttyi. Ja mä päätin jo siinä vaiheessa, kun mulla oli jo aika paljon valmennettavia takana ja oli semmoista niin kun sitä käytännön kokemusta, miten valmennetaan, niin mä käytin sitä samaa kokemusta ja tietysti kaikki nämä tietotaito oli sieltä Akilta opittua näistä kaikista vuosista, niin mä käytin sen osaamisen sitten itseeni. Eli mä valmensin itseni 2012 ja nyt 2015 Arnoldiin ja SM- ja PM-kisoihin kaikista kulta. Eli ihan hyvä valmennussuhde on itseni kanssa ollut, koska tässä ollaan kultaa pelkästään poimittu omista valmennuksista. Ja jatkossakin valmennan itseäni. Eli mä olen kokenut sen niin, että mä tunnen. Sanotaan näin, että mä olen oppinut tuntemaan oman kehoni niin hyvin, että siihen on hankala ottaa joku ulkopuolinen, jolle sitten ensinnäkin aluksi joudut kertomaan aika paljon, miten sun metaboliikka ja sun fysiikka toimii ja mitä siihen haetaan ja mitä mä haluaisin nyt sitten jatkossa, että mitä mä näytän lavalla. Se on hirveän hankala neuvoa jollekin ulkopuoliselle valmentajalle näitä asioita. Ja siinähän pitäisi mennä itse asiassa muutama dietti, ennen kuin me löydetään se oikea sävel. Eli
eli kun sä opit valmentamaan itseäsi, niin sittenhän se rupeaa sujumaan hyvin. Mm. Mutta tämä vaatii sen, pitkälti sen, että sä osaat olla objektiivinen omaan ulkonäköön ja siihen omaan kuntoon. Sä osaat reagoida tarpeeksi ajoissa siihen, milloin lisätään kulutusta, milloin vähennetään kaloreita tai jopa milloin höllätään ja lisätään ehkä kaloreiden määrää, jos näyttää siltä, että elimistö ei toimi. Joo. Ja ei aineenvaihdunta toimi, niin milloin nostetaan kaloreita ja saadaan aineenvaihdunta toimintaan. Ja sitten taas ehkä sen jälkeen pudotetaan. Se on hirveän vaikea prosessi itseään valmentaa. Eli mä en ikinä suosittele kellekään, että valmenna itse itseäsi. Mm. Että jos mahdollisuus, niin olisi kiva, että olisi valmentaja, joka näkee sitten ammattitaitoisesti se, että mitä tehdään. Mutta että jos semmoinen mahdollisuus on, että sä oot jo tehnyt jotain testidiettejä itsesi kanssa tai oot niin kun löytänyt sen oman semmoisen symbioosin itsesi oman kehon kanssa ja miten se toimii, niin silloin tietysti osaat, osaat katsoa sen. Mutta se on hirveän vaikea katsoa niin kuin ulkopuolisen silmin omaa itseään, koska helposti käy silleen, että sä näytät huonolta peilissä ja sit sä lisäät vaan kulutusta ja teet vaan kovempaa, vaikka saattaisi olla, että se voisi olla just päinvastoin. Niin sä oot liian lähellä itseäsi. Nythän on hirveän muodikasta justiin se, että valmentaa itse itseään. Onko? Ja mä oon niin kuin aina ajatellut, että onko se välttämättä niin kuin hyvä asia, mutta ei, joo, ehkä, se on niin kuin siitä valmennussuhteestakin hyvin paljon kiinni. Että jos valmentaja pitää mun mielestä olla semmoinen, mä aina sanon, että silloin ei vaan kyky nähdä, mutta ei vaan kyky katsoa, vaan myös nähdä. Joo, et joskus niin kuin on semmoisia asioita, niin kuin, että ihmiset, niin kuin, niillä on näkökyky, mutta ne ei niin kuin ymmärrä sitä tilannetta kuitenkaan. Aivan. Toi sammuu. Se sieltä. Joo. Yes. Se on ihan totta. Se on niin yksilöllistä, että toinen saattaa tarvita sen ehdottomasti. Mm. Ja kyllä mä sanon, että jos oot ihan noviisi, niin kyllä se valmentaja. Mä en olisi ikinä kehorakennukseen mennyt, ellei mulla olisi ollut Akia. Joo. Eli se niinku tavallaan se tietotaito, niin, se varmuus, se reaktiokyky siihen, että sä teet jotain, keho ei toimi oikealla tavalla tai sulla on niin kuin... Ja luottamus siihen omaan niin kuin tekemiseen. Aivan, luottamus siihen omaan tekemiseen, sekin pitää olla. Mutta se, että se valmentajahan sen luo sen niin kuin kaiken pohjan sille kaikelle, että jos ei ole omaa osaamista ja tietämystä siihen hommaan, niin ehdottomasti valmentaja, siitä se lähtee kaikki. Että sulla voi olla vaikka miten hieno kroppa ja miten hyvä rakenne, mutta se, että sä et välttämättä pääse sinne lavalle näyttämään sitä oikealla tavalla, optimaalisesti, ellei sulla ole sitä ihmistä siellä taustalla, joka sulle sanoo ne säännöt ja neuvoo sua ja osaa kertoa, miten siellä lavalla esiinnytään. Ja se on hirveän tärkeää. Se on kaikki kaikessa. Kyllä sä itsekin tiedät, että se on hirveän tärkeää, että itse sokeutuu niin herkästi siihen omaan tekemiseen ja omaan siihen peilikuvaan. Noin. Meillä ruoka alkaa olla vissiin valmiina. Täällä on hyvin pasta on al dente ja siellä on... Tää on nyt... eli tää oli tätä fusillipastaa. Fusilli! Ja tota... Italian. Tehdäänkö me yksi vai kaksi? Tehdään kaksi, kun sä syöt kans. Mä en tiedä mistä... Mulla on kaikki me tehdään nyt yksi, koska tota... Mut me syödään sillai niinku kaunotar ja kulkuri. Joo, niin tosi ilman spagettia. Niin, mutta tää on lyhyitä. Sillain... Lyhyitä makaroneja aina parempi. Ei tarvi imeä niin pitkään. Niin, ei tarve imeä niin. No niin, se hyvältä näyttää se pasta siinä lautasella. Oi että. Se on vessareissu kohta taas. Sä oot kyllä niin pervo. Joo. Tää meni kaikki leikkaukseen. Jäi editointi pöydälle tää kaikki. Oi helvetti. No tämmöstä on täällä. Hyvältä näyttää. Sellainen ruoka kuin kokki. Hyvältä näyttää. Sellainen ruoka kuin kokki. Niin on. Meillä on tämmönen rasvaton ruoka ja rasvaton kokki. Oi että noi lihapullat näyttää niin hyvältä. Näytäs vähän kameralle päin. Ei voi kallistaa kauheasti, ei voi kallistaa. Kastikkeet ja viinit niin, tulee täältä. Niin joo. Tää on semmonen punaviinipohjainen herkullinen. Oi että kun tuoksuu. Siellä on just semmonen kiva semmonen pieni öljyinen semmonen
sävy siinä. Käytätkö paljon juustoa? Käytätkö sä niin kun... Ei, siis mä en käytä juustoa niin kuin ollenkaan. Okei. Okay. Mutta siis tota, mikä onhan mulla siis? Tietysti... No, mulla on maitojuttu. Mulla on maitoallergia. Se on niin kuin kaikki mahdolliset. Mulla on kaikki mahdolliset, mutta tota... Mut siltikin pystyy löytämään niitä hyviä ruokia, vaikka joo, on allergioita. Joo, se on niin kuin... Toi se on hirveän semmoista... esteettisen näköistä nyt tää fusilli tästä. Tähän olisi sopinut ehkä se spagetti paremmin, mutta tota... Laista kastiketta siihen päin. Mutta tota... Kyllä se ihan... Laitetaan kyllä se vielä hyvältä tota, näyttää. Laitetaan vielä... Tossa on tota... tota vuohenjuustoa on siinä kyllä. Mhm. Et sitähän voi laittaa tähän myöskin siinä rasiassa. Tässä, jaa. Joo, se on tollaista niinku... Chevre-tyyppistä vuohenjuustoa. Pitäisikö sitä niinku vähän niinku murtaa tosta joo, nyt sitten? Joo, sitä voi murtaa vaikka siinä. Sä voit pilkkaa. Oi että. Tää. Kato. Ja sitten laitetaan vielä siihen tota yrttejä päälle. Eli tuohon noin tämmösinä... Oi. Tällaisia... Oho, tommosia just klänttejä. Joo. No just semmosia ylläreitä. Noin. Ja sit laitetaan tosta vähän vielä yrttejä. Se on kiva, kun sä käytät tuoreita yrttejä. Käytätkö sä paljon tuoreita käytän yrttejä? Käytän tosi paljon. Siis se maku on ihan eri kuin niin valmiiksi kuivatettuja mausteita. Se on aivan, niin kuin, se on vähän se on ihan siis semmoista... tonnikala ja tuore tonnikala. Just, että onhan siinä ero on mieletön, kuin yö ja päivä. Joo. Vähän tota persiljaa tuon vielä. No niin. Noin. Niin kuin... Tää näyttää ihan Mika eväsboksilta. Niin tää... Boksitat sä muuten ruokia yleensä? Totta kai, aina. Teen ruuat valmiiksi, purkitan ne ja seuraavan päivänä ne on kylmälaukussa bokseissa. Koko päivän se. Niin kauan kun mä olen pois kotoa. Joo. Eli sen ajan kun mä olen liikenteessä. Niin on. Kyllä se on vaan ihan ehdoton. Joo. Se on vaan niin ehdoton juttu. Mites tota, monta kertaa päivässä sä syöt? Kyllä, mä pyrin syömään hyvin useasti, että vähintään sen 4, joo, mieluiten enemmän. Että tästähän nyt on kovasti ollut sulla vieraana esimerkiksi muita kehorakenteita, jotka syö vain 2 tai 3 kertaa päivässä. Mm. Tai joku vetää 6 kertaa. Niin, että se on, kyllä se, musta tuntuu, että ihmisen elimistö tottuu mihin vaan. Mm. Eli se ei välttämättä ole niin ehdoton, että joku antaa jonkun ohjeen, että syötävä 6 kertaa päivässä lämmin ateria. Tai, ja siis se lämmin ateria-sana jo mulle on semmoinen, että hetkinen, että pelkästään joku palkkari on jo yksi ateria. Niin. Siinä saattaa olla 600 kaloria, niin se on jo ateria itsessään. Eli se lämmin mun mielestä on jo ihan turha sana. Niin. Sehän voi se ruoka olla kylmää ja siltikin se voi olla samat makroarvot siinä. Mutta kyllä mä pyrin syömään mahdollisimman usein. Joo. Se ei ole aina mahdollista, mutta sanotaanko, että 3 tunnin välein, jos saisi syötyä, niin se olisi aina hyvä. Joo. Silloin se aineenvaihdunta on käynnissä ja silloin siinä tapahtuu elimistössä jotain. Niin kauan kuin se elimistössä ei ole aineenvaihduntaa tätä metaboliikkaa, niin silloinhan se seisoo paikallaan. No niin, nyt meillä on tässä tämä annos valmiina. Laitettiin vähän siihen, eli siihen voi laittaa, jos haluaa, niin sitten vaikka parmesaania. Tai mitä vaan juustoa. Juustoraastetta tai haluaa, mutta meillä on nyt tätä miedomman makuista chèvre-juustoa. Otetaan toi pois tuosta sieltä, niin he näkevät, että kun Mika käy käsiksi siihen. Sinä kanssa. Joo, mutta hän ensin. Onko mä niinku tämmönen uhri, tämmönen koekka, niin mä otan tuota juustoa nyt. Mä otan tuota ihan lihaa. Kypsiä noin pullot. On. Joo. Ne on hautunut hyvin. Tää sipulin rapeus täällä on ihana, aivan fantastisen hyvää. Ihan törkeen hyvää, ihan törkeen hyvää. No suolaa olisi pikkasen enemmän saanut olla. Mä oon tottunut niin suolattomaan ruokaan. Mä saan mun käydä suolaa ja itse asiassa kun otat tuota juustoa tuohon noin, niin joo, se on niin siinä on suolaa siitä mukana. Mutta täytyy sanoa, että mä en ole niin suuri suolan käyttäjä. Siis meillähän on, niin kuin, nyt tuntuu, että se on niin kuin kauhean muodikasta, että lyödään niin kuin kourallinen suolaa jokaisen ruokaan. Mä oon yhä sitä mieltä, että suola lisää sydän- ja verisuonitauteja. Se lisää verenpaineen nousua. Eli siis tää on
saat tavallaan olla varovainen se suolan kanssa. Et suolaa voi lisätä ja pitää lisätä, kun käytetään, juodaan paljon ja liikutaan paljon ja sitten liikkumisen ansiosta juodaan nestettä paljon, niin suolaa pitää lisätä. Mut ei nyt, Herran Jumala, pitää niinku maalaisjärkeä käyttää siinä, että sä et voi vetää niinku 12 grammaa natriumia päivässä. Se on ihan järjetön määrä. Niinku, se riippuu jopa sit suolaa, että mikä se on, onko se pöytäsuolaa vai onko se ruususuolaa vai... No joo, siitä se on. Että se natriumin määrähän vaihtelee hyvin voimakkaasti. Mausteita, jos käytät paljon, niin mausteissa on myös natriumia tosi paljon mukana. Eli se ei ole pelkästään se, että jos sulla on paljon mausteseoksia, mitä sä käytät ruuassa, niin älkää nyt lisätkö mitään älyttömiä määriä ruokaa. Siis semmoinen niinku ripaussuola on ok. Ja sitten tietysti on ihan hyvä tarkkailla sitä verenpainetta ja muuta, että jos se lähtee kohoamaan, niin vähennetään vähän sitä suolan määrää. Eiks niin? Plus sitten, että no mä itse käytän itse asiassa aika paljonkin suolaa. Joo, ootko sä mitannut sun verenpainetta? On, joo. Okei, ja se on ok. Se on oikein, se oli justiin täydellinen. Hyvä. Mut sitten kaikki on hyvä. Joo. Mut mähän juon tosi paljon, koska mä hikoilen ihan tolkuttomasti. Joo, siis mä hikoilen enemmän kuin moni kehonrakentaja. Mutta se, jos sitten haluaa suolaa käyttää niin kuin ihan pelkästään maun takia, kyllä, niin kuin sanoit, niin eri suolissa on eri natriumin määrä. Joo. Ja ne maistuu ihan erilaisesti. Esimerkiksi tämä Himalajan vuorisuola, niin tätä ei ollenkaan, jos ajattelee maullisesti, niin tarvii lisätä ollenkaan niin paljon kuin esimerkiksi jotain ihan tavallista valkaisua. Ja tuossa ei ole natriumia niin paljon, eikö ei, niin? Ja siinä on niinku mineraaleja ja hivenaineita, just mitä niinku valkaistussa ei ole enää. Joo, koska sehän puhdistetaan. Joo, se on valkoista suolaa. Toi on niinku hyvä vaihtoehto. Kyllä. Mitä mieltä, saanko mä kysyä sinulta vielä jodista? Kun nykyään on muotia just nämä vuorisuolat ja ruususuolat ja merisuolat, niin se ei ole jodia. Ei olekaan. Mitä sä oot sitä niin kuin mieltä, että ihmiset ei saa jodia enää suolasta? Sitä pitäisi ottaa lisäravinteena. Juuri näin. Eli kelp, esimerkiksi liquid, nestemäinen kelp on yksi semmoinen, niin kuin mitä mä oon niin kuin itse jossain vaiheessa käyttänyt ennen kuin mä oon kokonaan siirtynyt sitten näihin suoloihin, mutta joo, siis lisäravinteena pitää ottaa sitten sitä. Aivan. Eli tässä on niinku, tämä muoti-ilmiö, hän tekee sen, mitä oli itse asiassa muutamissa artikkeleissa on ollut lehdissä juttu, että ihmiset ei saa jodia riittävästi. Joo, ja sitten jodi taas on tärkeä esimerkiksi kilpirauhaselle. Kato toi. Boom. Wow. No. Hei, siis tämä on niin tärkeä hyvää ruokaa, että kokeekaan me vissiin jäädään tänne syömään ja kamerat siirtyvät sitten jonnekin muualle. Tai kamerat tulevat syömään. Kameramiehet tulee syömään kans maistamaan tätä ruokaa. Tää on törkeen hyvää ruokaa. Tää on koko tämän ohjelman parasta ruokaa, mitä me ollaan koskaan tehnyt. Koska mä olen aikaisempia maistanut. Mä olen hyvin subjektiivisesti suhtautunut. Mutta katsotaan, kuka meille tulee seuraavan kerran vieraaksi. Ja tää reseptihän löytyy tosta alta. Yes. Kokeilkaa ilman muuta. Ja kiitos, että olette mukana ja anteeksi kans niin kuin vielä saman tien, että kiitos ja anteeksi. Nähdään. Fuel Food by Hannes Kyttä. Featuring Mika. Boom. Moi. Moi.